Mä olin Reykjavikissa työmatkalta taannut ja usein tulee käytyä museossa. Ja nyt oli kyllä niin mielenkiintoinen museo, että päätin jakaa teille tämän pätkän, nimittäin Punk-museo. Tämä on entiseen vessaan rakennettu ja tosi hauskan näköinen paikka ja helkutin hyvä idea. Ei ollut kovin suuri museo kyllä, että jokainen, joka käy Reykjavikissa, niin kannattaa käydä tutustumassa. Tämä on tosi hauska. Hypätkää köytiä ja katsokaa, mikä meno. Harvoin sitä maksaa 10 euroa, että pääsee vessaan. Kyllä. Täällä on Punk-museo vessassa. Ja oksennuksia ei näy eikä näy vessan pönttöjäkään, mutta näkyy kyllä punkin historiaa. Täällä on 74 jo islantilaisia punk-bändejä. The Lonely Blue Boys. Eli yksinäiset siniset pojat. Kyllä. Tai vastaavaa. Niin. Oi, täällä on jotain kuulokkeet vessoissa. En mä tiedä, saako sieltä valita, että missä vessassa tulee mitäkin musiikkia. Täällä on jotain, mitähän tää mahtaa olla. Kuunnellaan. Nää on kyllä niin hajalla, ettei näistä tule. Vähän. Kenen nahkata? Anarchy, Chaos, Army. Fuck Army, siellä pitäisi lukea. Joo, system. Vähän kulahtaneen näkönen, sen on pari. Punks not dead. Tää näyttää siltä, että tätä ei ole käytetty kertaakaan. Mitä siellä lukee? Put the head in the pool and listen to the ocean. Joo, joku voi epäteetä siitä. Täällä on Crashia ja muuta. Rocko Reykjavik. Legalize freedom. No niin, siinä lähtee Donald Trumpille terveisiä. Attention. Boys from Chicago. Okei. Hei, meidän bändi alkaa kokoontua. Joo. No niin, rock and roll. Mä voin soittaa rumpuja, vaan haluan. Kuka? Joo, ihan miten vaan. Niitä on helpoin soittaa ehkä. Näyttää siltä, että tämä bändi osaa ehkä soittaakin. Jes, mitä raivoa paha purettu. Meidän musiikkivideon matskua. Joo, tottakai.